Loikka. Tuleeko hyvä? Tulee tietenkin. Ja se on. Aja kahdesti, niin minä menen sitten toiselle tuonne ylös. Ei saanut vauhtia tuo Ekka. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true. When the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like. Sano kommentti. Engine fault. Tämä olisi aivan liian laulanut aivan. Onko Pietilällä lähellä jotakin superityökaluja painoja vai? Katoppa Pietilä tuota Y-haaraa, niin eihän tuo edes valakonen, niin eihän tuo käynyt edes kuulua. No hullut lähti kaikki laskettelemaan tähän aikaan, kello on 10. On tämä ihme porukka. Oi voi äitille ommelta. Sinisalorveet.